Hyvää iltaa, hyvät katsojat. Onko kansallismielinen Suomen Sisu rasistinen ja fasistinen yhdistys? Onko Sisu perussuomalaisten ajatuspaja, joka suoltaa ulkomaalaisvastaista propagandaa eduskunnalle? Näin voisi äkkiseltään ajatella, jos järjestön arvostelijoita on uskominen. Mutta annetaan Suomen Sisun uuden puheenjohtajan itse kertoa tässä ohjelmassa tuota pikaa. Tervetuloa kaikki suoraan keskusteluun. Kiitos. Kiitos. Ja jos joku teistä siellä kotona ei vielä tiedä, mikä Suomen Sisu on, niin tässä pieni katsaus. Historian tutkija Jussi Jalonen on seurannut vuonna 1998 perustetun Suomen Sisun toimintaa jo vuosia. Heidän ohjelmansa on heidän omien sanojansa mukaan kansallismielinen, mutta sitä voi kyllä ihan perustellusti kutsua äärikansalliseksi tai äärioikeistolaiseksi. Ja he on toiminnassa pyrkinyt sitten valtavirtaistaan tällaisia eurooppalaistyylisiä äärioikeistolaisia aatteita Suomessa. Tällä hetkellä Sisun sivut ovat suljettu, sillä sekä niitä että järjestön periaateohjelmaa päivitetään. No, heidän alkuperäinen tämä ohjelmansa korosti hyvin voimakkaasti tällaista orgaanista kansanyhteisöä. Ja siinä korostettiin muun muassa sitä, että millä tavalla kulttuurit ja kansat ja rodut ovat ainutlaatuisia ja millä tavalla ne täytyy säilyttää mielellään siinä tilassa, missä ne ovat edelleenkin tätä nykyä. No, he otti aatteellisen innoituksensa aika lailla tällaisesta 20-30 lukujen suomalaisesta äärioikeistoliikehdinnästä, että ihan kiertelemättä voi sanoa, että yhdistyksessä on koko ajan ollut tällainen rasistinen ja ulkomaalaisvihamielinen piirre. Sisu on kuitenkin kiistänyt olevansa rasistinen järjestö. Sisun kirjurina aiemmin toiminut ja viime sunnuntaina uudestaan järjestön hallitukseen valittu Jani Alander kirjoitti vuonna 2008 näin. No, ainakin minä olen julkirasisti ja en tule tukemaan mitään kompromissia ynnyttelylinjaa. En nyt enkä koskaan. Ryhtymällä antirasismipelleilyyn pelaamme vastustajan säännöillä ja viime kädessä heidän pussiinsa. Sisun vanhoilta nettisivuilta löytyy myös kirjalista, jossa suositeltavaksi luettavaksi mainitaan muun muassa Suomen kansallisepos Kalevala sekä natsipoliitikko Alfred Rosenbergin teos Uutta Eurooppaa kohti. Laajempaa julkisuutta Suomen Sisu sai jo vuonna 2006, kun he julkaisivat sivuillaan profeetta Muhammedia esittävät pilakuvat. No, siinä kohtaa heillä ilmeisesti oli meneillään tämmöinen linjan muutos, että oltiin paljolti luovuttu siitä aikaisemmasta rasismin kanssa vehtaamisesta ja pyrittiin sitten lanseeraamaan tämmöistä islamkriittisempää, muslimimaahanmuuttoon kielteisesti suhtautuvaa tämmöistä uutta ohjelmaa. Tällä hetkellä järjestöön kuuluu noin 700 henkeä. Viime vuosina aktiivista toimintaa ei kuitenkaan ole ollut. Jalosen mukaan syy tähän on se, että keskeisimmät toimijat ovat olleet kiireisiä kunnanvaltuutettuina ja kansanedustajina. He on valinnut alustaa se toimintatavakseen ylipäätään sen, että he pyrkii levittämään tavallaan propagandaa. Sitten ylipäätään se, että pyritään pääseen normaaliin poliittiseen vaikuttamiseen mukaan. Ja siinä he on sitten ihan onnistunutkin. No niin, semmoinen analyysi. Tutkija Jalosen mukaan Suomen Sisua voi ihan perustellusti kutsua äärioikeistolaiseksi yhdistykseksi. Sisun puheenjohtaja Olli Immonen, oletko äärioikeistolaisen yhdistyksen puheenjohtajana tänään? En missään nimessä ole. Toisin kuin tämä keskustapuolueen jäsen Jussi Jalonen väittää, Suomen Sisu ei ole äärioikeistolainen järjestö. Myös Ylen toimittaja esitti eilisessä A-studiossa väitteitä, jonka mukaan Supo olisi kertonut Suomen Sisun olevan äärijärjestö. Ja itse asiassa soitimme tänään suojelupoliisiin ja kysyimme sieltä, että määrittelevätkö he Suomen Sisun äärijärjestöksi. Ja yksiselitteinen vastaus oli se, että he eivät määrittele Suomen Sisua äärijärjestöksi, että heidän mielestään Suomen Sisu on samanlainen laillinen rekisteröity yhdistys kuin kaikki muutkin rekisteröidyt yhdistykset Suomessa. Kun otit tämän puheeksi, niin sen verran puolustan kollegoita, että suojelupoliisin päällikkö Kari Harju siis on totenut Ylen A-studiossa, että Suomen Sisu on, ja tämä on sitaatti, meidän mielestä äärioikeistolaisia ajatuksia esille tuova ryhmä. Onko nyt niin, että siellä Supossa on sitten eri mielipiteitä tästä vai miten sä itse tulkitset tämän? Koska näin tämä päällikkö Kari Harju on sanonut. Joo, itse en ole tällaiseen väitteeseen törmännyt. Voi olla mahdollista, että hän on viitannut
joidenkin yksittäisten Suomen Sisun jäsenten henkilökohtaisiin näkemyksiin, mutta Suomen Sisu ei ole järjestönä koskaan esittänyt mitään äärioikeistolaisia näkemyksiä. Onko se rasistinen järjestö? Ei missään nimessä ole. Henkilökohtaisesti tuomitsen rasismin ja niin tuomitsen myös Suomen Sisun järjestönä. Ainakin minä olen julkirasisti ja en tule tukemaan mitään kompromissia ynnyttelylinjaa. Nyt joku luulee, että toimittaja puhuu itsestään, mutta näin sanoo siis teidän jäsenenne Jani Alander. Hallituksen jäsen, aivan oikein. Näet valittiin siis viime sunnuntaina uudelleen Sisun hallitukseen. Voiko tätä nyt asiaa enää selvemmin sanoa? Jani Alander on kirjoitellut aikoinaan nuoruudessaan hölmöyksiä internetin keskustelupalstoille. Oli 2008. Ja hän on nykyään kertonut muuttaneensa linjaa, ja minä ainakin haluan uskoa siihen, että ihminen pystyy muuttumaan. Toivottavasti olemme tästä samaa mieltä. Hän allekirjoitti tämän kirjoituksen vuonna 2008 Sisun kirjuri, nimi pilkku Sisun kirjuri, eli tavallaan esiintyi Sisun nimissä tässä. Tosin hän taisi tässä kyseisessä viestissä myös tuoda selkeästi esille sen, että tämä ei edusta Suomen Sisun järjestön virallisia näkemyksiä, vaan hänen oma henkilökohtainen näkemyksensä. Okei. Nyt kun olet Sisun puheenjohtaja, Olli Immonen, niin miksi sinä pyrit tälle paikalle? Olet jo perussuomalaisten kansanedustaja ja hyvällä palkalla. Ehkä siinä on sellainen kehittämisen halu. Haluaa viedä hyvällä pohjalla lepäävää järjestöä eteenpäin, uudistaa ilmettä. Osittain siellä on myös taustalla se, että minun mielestäni pientä ja puolustuskyvytöntä järjestöä on käytetty mediassa turhan voimakkaasti lyömäaseena perussuomalaista puoluetta vastaan. Suomen Sisulla, kun ei ole ollut aikaisempina vuosina aktiivista toimintaa, niin periaatteessa Suomen Sisun vastapuoli on voinut määritellä sen, mitä Suomen Sisu edustaa ja mitä se on. Eli nyt on aika kertoa, mitä te oikeasti edustatte. Okei, tähän meillä on aika erittäin hyvin perehtyä. Mä näen, että täällä on jo muillakin kysymyksiä huulilla, mutta mä haluan kuulla ensin Jussi Halla-aholta, kansanedustaja myös perussuomalaisten blogisti, Suomen Sisun jäsen yhtä lailla. Yhdytkö sinä äskeisen tutkija Jalosen näkemykseen Suomen Sisusta äärioikeistolaisena yhdistyksenä? No sanotaan, että Suomen Sisu ja ylipäätään maahanmuuttokriittinen liike on ollut sotahistorioitsija Jussi Jalosen pakkomielteenä useita vuosia. Hän aiemmin kirjoitteli omalle keskustelupalstalleen näitä juttuja, mutta nyt hän on päässyt puhuvaksi pääksi aina, kun Suomen Sisu nousee esiin. En minä yhdy näihin näkemyksiin. Olen kuulunut Suomen Sisuun noin 13 vuoden ajan. Ja sillä on pitkä historia, sillä on ollut keskeinen rooli sen maahanmuuttokriittisen liikkeen synnyssä, joka nykyään edustautuu ehkä lähinnä hommafoorumina ja sen ympärille ryhmittyneissä ihmisissä ja osittain perussuomalaisissa. Minun mielestäni järjestöä pitää määritellä järjestön toiminnan kautta ja järjestön jäsenten mielipiteiden kautta, ja en koe, että Suomen Sisu olisi äärioikeistolainen järjestö. Sitähän tässä yritän määritellä mielipiteiden kautta. Mainitsin tässä äsken tämän herra Jani Alanderin, joka sanoi, että hän on julkirasisti ja ylpeä siitä. Joo, minun mielestäni tämä on aika hölmösti kirjoitettu, mutta kuten puheenjohtaja Immonen tuossa sanoi, niin mehän varmasti kaikki haluamme uskoa siihen, että ihminen voi muuttua myönteiseen suuntaan. Eli hallituksen jäsenelle annetaan uusi mahdollisuus. No vaikka näin. No niin, Marianne Lydén, olet ollut pitkään politiikan toimittajana, kirjoittanut pamfletinkin, olen rasisti, mutta haluan ulkomaalaisvastaisia ääniä. Olet perehtynyt tähän. Mitä ajattelet nyt, kun kuulet tässä, että heitä on ymmärretty väärin, toimittajat ovat kohdelleet Sisua väärin ja nyt on aika korjata virheet? No, Suomen Sisullahan on periaateohjelma, sitä ollaan ilmeisesti uudistamassa, mutta siinä periaateohjelmassa on kyllä semmoisia kohtia, missä niinku selkeästi käy ilmi, että ainakin aika lähellä rasismia ollaan, kun puhutaan, että kansoja ei saa sekoittaa ja roduista puhutaan ja sitten määritellään, kun on ollut palstoilla ennen, että vastattu kysymyksiin, että puhuttu, että suomalainen malli on hyvä ja parempi kuin afrikkalainen malli, ja sen takia meidän ei pitäisi ottaa afrikkalaisia tänne, koska ne ottavat sen huonon mallinsa mukaan. Onko Marianne Lydén
Suomen Sisu äärioikeistolainen järjestö, niin kuin tutkija Jalonen sanoi? No kyllä mä olisin aika pitkällä samaa mieltä, juu. Dan Koivulaakso, Vasemmistoliiton kaupunginvaltuutettu ja aktiivinen keskustelija. Sinäkin olet kirjoittanut kirjan Äärioikeisto Suomessa. Joo, eli perehtynyt aiheeseen. Mitä sinä sanot tähän? No, mun mielestä on ihan selvää, että Suomen Sisu on äärioikeistolainen järjestö, joka perustettiin jatkumona siinä vaiheessa, kun isänmaallinen kansallisliikkeen IKL:n uudelleen perustaminen ei oikein edennyt tai sen kannatus ei lähtenyt siihen nousuun. Sisun perustajalla on IKL:n. Joo, Teemu Lahtinen kyllä hän kyllästyy siihen. Ja hän on muuten lukenut tämän kirjan ja kaikki siinä esitetyt jutut Sisusta on hänen ennakkotarkistamiaan. Mutta kerro vielä, miksi Suomen Sisu on äärioikeistolainen järjestö? Joo, ja mun mielestä tietysti toki Jussi Halla-aho ja Olli Immonen myös on äärioikeistolaisia. Eli tämä liittyy siihen, että he asettaa kansallismielisyyden kaiken politiikan lähtökohdaksi. Ja he esittää tämmöisiä selkeästi kulttuurirasistisia ajatuksia. Ja tämä islamofobinen käänne, muslimivastainen käänne, mikä tuossa insertissäkin tuli Muhammed Pilakuvien myötä, niin se on osa tämmöistä yleiseurooppalaista äärioikeistolaista kehitystä. Ja nämä on hyvin opiskeltu heidän eurooppalaisilta sisarjärjestöiltään ja puolueiltaan. He eivät nyt oikein osta näitä selityksiä, Immonen. Mitä vastaat? Joo, ensinnäkin mitä tulee tähän Suomen Sisun jo nykyisin vanhentuneeseen periaateohjelmaan? Onko se hylätty sitten vai? Se on. Se on siirretty kaukalla. Niin, koska se hylättiin? Hylättyykö se siinä kokouksessa vai? Lähinnä ihmettelisin sitä, että mitä siinä nähdään nyt niin pahana. Siinä puhutaan, että kansoja ja kulttuureita ei saisi sekoittaa keskenään, jonka minä tulkitsen, että monikulttuurista yhteiskuntaa ei haluta luoda Suomesta. Ja mitä rotuihin tulee, niin siinä on yksi ainoa maininta. Siinä sanotaan, että kaikki rodut ovat arvokkaita. Ja mitä tässä on pahaa? Onko siinä jotain pahaa teidän mielestänne? Todeta näin. Näin ei tietenkään ole. Se ei ole paha, mutta se, että niitä ei saa sekoittaa ja tämä niin kuin monikulttuurisuuden vastustaminen, että niitä kulttuureja ei saa sekoittaa. Mitä sillä tarkoitetaan? Onko olemassa jotain pahoja kulttuureja, onko sitten parempia vai onko kaikki vieraat sitten kulttuurit jotenkin pahoja? No, kuten muista Länsi-Euroopan maista voidaan havaita, niin tällainen monikulttuurisuuskehitys on aiheuttanut paljon erilaisia yhteiskunnallisia ongelmia näihin maihin. Siellä on sosiaalista syrjäytymistä maahanmuuttajien keskuudessa, maahanmuuttajien eristäytymistä vallitsevasta yhteiskunnasta, kettoutumiskehitystä, korkeaa työttömyyttä, rikollisuutta ja niin edelleen. Tähän on aikaa palata, mutta kun tästä nyt puhuttiin, tästä perustamisasiakirjasta ja teidän ohjelmista, meilläkin on se täällä, tämä on vuosimallia 98, ja kohta tuonne taustalle ilmestyy myöskin teidän logonne, niin kuin näkyy tuossa, niin Dan Koivulaakso, millä tavalla tämä perustamisasiakirja, mitä ongelmallista sinä näet tässä tai tässä ohjelmassa, periaateohjelmassa? No, tämä oli oikeastaan, sanoisin itse tuossa äsken, eli siinä puhuttiin tästä rotujen ja kansojen aiemmin luonnottomista sekoittumista. Ei puhuta näin. Aiemmin puhuttiin. Ei ole puhuttu koskaan näin. No älä keskeytä, mä puhun nyt loppuun. Niin, tämä ylipäätänsä tämä, että joku edistäisi tämmöistä sekoittumista, eikä ihmisten niin kuin, ihmiset olisi tekemisissä, kenen kanssa haluaa, ja ylipäätänsä tämmöinen näkemys kulttuureista, jotka perustuu ensinnäkin kansalaisuuteen tai kansallistunteeseen jo näin staattisina kokonaisuuksina. Se itsessään on kulttuurirasistinen ajatus ja ulos sulkeva ajatus. Sitten mitä tulee tähän sisun symboliikkaan ja muuhun, tässä nyt näkyy tämä yksi esimerkki. Sen lisäksi on tietysti käyttäneet elämän riimua, joka on... Mitä tämän ongelmaa tässä esimerkissä? Se on vanha onnen symboli, ei siinä mitään, mutta aiemmin he käyttivät myös muun muassa SSn kautta tutuksi tullutta elämän riimua, joka on tunnettu uusnatsisymboli. Ja he pelaa tämmöisen erilaisen äärioikeistolaisen symboliikan kanssa, vaikka tämä natsihenkisyys mun mielestä on ollut aina turha väite. Minun mielestäni tässä yritetään arvostella tämän päivän sisua vetoamalla siihen, mitä Sisu mahdollisesti oli perustettaessa vuonna 1998. Mä sanoisin, että se Sisu, johon minä tulin mukaan vuonna 2000, varmasti sisälsi perinteisellä tavalla äärioikeistolaisia elementtejä. Puhutaan siis ihmisistä. Se oli hyvin sekalaista seurakuntaa. Tällaiset jyrkemmän linjan ihmiset
mun kokemukseni mukaan poistuivat sitä vuosien saatossa pikkuhiljaa todettuaan, että tämä on akateemisten ihmisten tiekerho, niin kuin jotkut sitä sisun touhua 2000-luvun alkupuolella nimittivät. Ja jos me lähdetään tämmöiseen niin kuin historian perkaamiseen, niin voidaan yhtä hyvin ajatella, että meillä on tunnettu rotuteoreetikko ja rasisti Axel Freudenthal, joka on yksi ruotsalaisen kansanpuolueen henkisistä oppi-isistä. Hän kansanedustaja tänään. Hänen nimissään jaettiin mitaleja vielä vuonna 2007. Joo. Tästä luovuttiin, että yrittääkö RKP nyt siivota omaa historiaansa? No nyt on RKPn edustaja vastaamassa tähän, mutta kun tässä puhutaan nyt siitä, että sisu oli 98-99 jotain muuta kuin tänään, ja te sanotte, että pois se meistä. Niin kertokaa nyt, että mikä tässä on sitten muuttunut, Olli Immonen? Mikä on muuttunut? Niin, millä tavalla te olette nyt eri järjestö kuin silloin vaikka 10 vuotta sitten? Tietenkin mukaan on tullut eri toimijoita ja mukana toiminnassa on eri toimijoita kuin siihen aikaan. Mutta ikään kuin ideologisesti? Ideologisesti en näe, että muutosta nyt olisi kovinkaan paljon tapahtunut. Eli on perusteltua vedota näihin aikaisempiin kirjoituksiin ja periaateohjelmiin? No sanotaanko näin, että periaateohjelmaa nyt ollaan uudistamassa sen takia, koska se on katsottu, että se on liian monitulkintainen. Poliittiset vastustajat ovat lukeneet tätä vanhaa periaateohjelmaa kuin piruraamattua, nähneet siellä demoneja siellä täällä. Nyt halutaan luoda selkeä ohjelma, joka ei ole monitulkintainen, selkeää tekstiä, selkeää suomen kieltä. Lyder on lukenut tämän. Oletko lukenut sitä kuin pirun raamattua? No, uskoakseni en. Mä kysyisin nyt sitten Imoselta, että onko tarkoitus sitten uudistaa sillä tavalla, että niin sanottu vastajihad olisi niin kuin enemmän esillä sitten, koska sitähän te molemmat sisun jäsenet olette aika paljon tuoneet esille, että muslimien maahanmuutto on paha asia. Ja no vasta jihadismista. En ole perehtynyt siihen kovinkaan tarkasti, mutta se on totta, että islamilaisista tai voidaan puhua kolmansista maista länsimaihin suuntautuneessa maahanmuutossa, siihen liittyy erilaisia ongelmia ja lieveilmiöitä. Mutta että kansa ja katsojat pysyvät, saattaa kohta sanoa kartalla, niin kun te puhutte tässä perustamisasiakirjassa siitä, että teidän yhdistyksenne on kansallismielinen, että te kehitätte kansallismielistä aatetta ja yhteiskunnan kehittymistä kansallismieliseksi. Kun tätä sanaa nyt näin paljon viljellään, niin selitäpä nyt sitten meille, että mitä se tarkoittaa? Kansallismielisyys. Niin, miten sä tulkitsit sen? Minä tulkitsen henkilökohtaisesti sen niin, että se on nimenomaan Suomen kansan ja Suomen valtion etujen ajamista globaalissa kansainvälisessä maailmassa. Että kukaan ei aja Suomen ja suomalaisten etua kansainvälisessä maailmassa kuin me ainoastaan itse. Ehkä lyhyesti ja tiivistetysti se on tässä. Halla-aho, miten tätä kansallismielistä, tätä sanaa, mitä te viljelette, miten sitä meidän pitää ymmärtää? Joo, sen varmaan kukin ymmärtää omalla tavallaan. Minulle kansallismielisyys eli nationalismi on tällainen yleismaailmallinen katsantokanta siitä, että kulttuurisesti suhteellisen homogeeninen valtio on, kansallisvaltio on yhteiskuntarauhan kannalta muun muassa parempi ratkaisu kuin tällaiset monietniset tilkkutäkkivaltiot, jotka kautta maailman kärsivät etnisistä sisäisistä konflikteista ja muista ongelmista. Tätä minulle tarkoittaa nationalismi. Dan, miten sinä ymmärrät sen? No, sillä tavalla, miten Suomen sisulaiset tätä kansallismielisyyttä käyttää, niin heidän viestinnässään se on semmoista ulos sulkevaa kansallismielisyyttä, joka rajaa sen tietyn tyyppiseksi nostalgiseksi valkoiseksi suomalaisuudeksi. Ja he myös asettaa tämän kansallismielisyyden kaikkien muiden ristiriitojen edelle. Ja tämä on mun mielestä semmoinen, mikä sijoittaa heidät selkeästi oikeistolaiseen viitekehykseen. Eli esimerkiksi sekä Immonen että Halla-aho on kannattaneet rajuja palveluiden yksityistämisiä, eli tämmöistä palvelualoitetta, joka rakentaa sisäisiä hierarkioita. Siinä ei paljon se suomalaisuus auta, jos suomalaisten keskelle rakennetaan rajuja hierarkioita. Immonen on kannattanut voimakkaasti työväenliikkeen oikeuksien tai työväenjärjestöjen oikeuksien rajoittamista, lakko-oikeuden kaventamista ja muuta tällaista näin. Eli me
tämä on tämä yksi puoli, tämä rasismi ja kansallismielisyys. Toinen puoli on tämä oikeistolaisuus. Mitä vastaat? Ja sitten, Maria. No, ensinnäkin täytyy todeta se, että Suomen Sisuun kuuluu tällä hetkellä jäseniä kaikista eduskuntapuolueista, lukunottamatta RKP ja Vasemmistoliitto. Suomen Sisu ei ole ottanut kantaa eikä todennäköisesti tule jatkossakaan ottamaan kantaa talous- ja sosiaalipoliittisiin kysymyksiin. Että sehän on Suomen Sisun jäseniä yhdistää nimenomaan kansallismielisyys, ei oikeistolaisuus tai vasemmistolaisuus tai keskustalaisuus. Yhden asian liike, niinkö? Mun mielestä on mielenkiintoista, että jos kaikkiin tai lähes kaikkiin puolueihin kuuluu, niin kaikki julkisisulaiset edustaa enemmän tai vähemmän äärioikeistolaisia puolueita. Että se johtunee siitä kuitenkin, että missään muussa puolueessa toimivia ihmisiä, jos heitä on, niin he pitää itsekin tätä järjestöä sen verran epäilyttävänä tai rasistisena tai muuta vastaavaa. Pahuudestahan te puhutte, emme me, niin että he saisivat kenkää omasta puolueestaan. Että miksi näitä julkisisulaisia on vaan perussuomalaisista tai aikaisemmin esimerkiksi Suomen Kansan sinivalkoisista tästä Olavi Mäenpään puolueesta? Niin. No, kyllä Suomen Sisua on sen verran kovasti mystifioitu ja demonisoitu. Kuka mediassa demonisoi? Vuosien aikana valtamedia ja poliittiset vastustajat ovat demonisoineet. Ja kyllä tiedän järjestön puheenjohtajan, että muista puolueista löytyy myös Suomen Sisun jäseniä. Tämä kuulostaa nyt uhripuhelta. Koetko sä, että Suomen Sisu on ikään kuin uhrina nyt tässä, että media ja muut vastustajat ovat ikään kuin olleet teen kimpussa? No kyllä, tämä vahvasti siltä näyttää. Jos on vielä tähän, mä olen samaa mieltä, että se on erittäin poissulkevaa nationalismia. Olli Immonen, olet jossain kirjoittanut, että laissa tulisi painottaa, että laadultaan parempi ja määrältään pienempi maahanmuutto automaattisesti tukee integraatiota. Jos painamme ajoissa jarrua muslimien massa maahanmuuton kohdalla, niin sitten kaikki on paremmin ja Euroopan tulevien muslimien taustat on pystyttävä selvittämään perusteellisesti. Heidän on myös karkottamisen uhalla sitouduttava sopeutumaan eurooppalaisen elämäntapaan ja kulttuuriin. Tämä ei ole poissulkeva aika. Siis Suomeen ja ylipäätään läntiseen maailmaan varmasti kaikki tervetulleita, jotka haluavat sopeutua yhteiskuntaan. Niin, eurooppalainen elämäntapa. No, meillä on tällainen vapauden arvojen pohjalle perustuva yhteiskunta, jossa kunnioitetaan universaaleja ihmisoikeuksia. Toisin kuin monissa islamilaisissa maissa. Selvä. Mun mielestä on nyt mielenkiintoista, että sä oot sitä mieltä, että teidän omien vanhojen asiakirjojen läpikäyminen tai teidän järjestön omien näkemysten esittely on jonkunlaista demonisointia. Sä et ole pystynyt sanoa tässä vielä mitään, vaikka sulla on ollut vaikka kuinka paljon ruutuaikaa sitä, että mitä te sitten edustatte muuta kuin, että suomalaisten etujen ajamista Euroopassa sen tarkemmin yksilöimättä. Että mä en ymmärrä, millä tavalla teidän järjestön historia pyyhkiytyisi pois sillä tavalla, että sä ilmoitat, että se ei enää päde, kun se on se, mistä se järjestö on koostunut. Teidän julkinen toiminta on ollut esimerkiksi Flams-blogin tai saksalaisen natsipuolueen NPD:n toiminnan tukemista Suomesta käden mediatyöllä. Ja tämä on se viitekehys, johon Sisu on itse asettautunut. Sisu on tehnyt kannanoton NPD:n tukemiseksi. No mitä? Tällaista ei ole kyllä tullut vastaan. Lue omat historiikit, Olli. Teemu Lahtinen antoi mulle teidän historiikin. Teidän pitkäaikaisin puheenjohtaja antoi teille historiikin, joka löytyy mulla paperilla ja skannattuna. Ja voit pyytää se varmaan itsekin Teemulta, jos ei sulla ole sitä. Ainoa lyömäase, jota voit käyttää Sisua vastaan. Ei, koska teidän viitekehys. Minä en ole vielä kuullut yhtään konkreettista asiaa, minkä takia Sisu olisi paha järjestö. Ei pahuudesta puhu sinä, me puhutaan rasismista. Dan Koivulaaksolla on taipumus hakea tällaisia yhteyksiä ja kytkentöjä, varsinkin kansainvälisiin piireihin. Me tietysti voisimme puhua Dan Koivulaakson omista kytkennöistä erilaisiin äärivasemmistolaisiin hihuliliikkeisiin pitkin Eurooppaan. Kerro mulle. Esimerkiksi erilaiset antifa-liikkeet Euroopassa, jotka säännönmukaisesti hyökkäävät rauhallisten mielenilmausten kimppuun. Minä olen osallistunut semmoisen? Näin mielenkiintoisen dokumentin televisiossa, kun olin Tanskassa osallistumassa tällaiseen. Seisoin haastateltavana kamerakaulassa. Mikä siinä oli epäilyttävää tai mielenkiintoista? Väitit naamapokkana kameralle, että katsokaa, kun äärioikeisto riehuu. Siellä olivat nämä huppupäiset antifa-tyypit heittämässä pulloilla ja kivillä poliisia ja niin sanottuja äärioikeistolaisia. Siinä tapahtuu tietty asia ja ympärillä tapahtuu toisia asioita. Että näistä kytkennöistä. Mä en kuitenkaan näkisi niitä kytkentöjä tässä niin
niinkään oleellisena kuin sitä, että mitä Suomen Sisu tekee. Se on joskus voinut tehdä jotain ja olla jotain, mutta eihän mikään liike voi uusiutua, jos se jatkuvasti joutuu ottamaan kantaa omaa menneisyyteensä. Mutta arvoisa Jussi Halaho, väitätkö tosiaan näin, että tämä viitekehys, mistä Dan puhuu, ikään kuin sen varaan, minkä varaan tämä järjestö on rakentunut, ne mielipiteet, jotka siellä on esiintynyt, ne kirjoitukset, ne pyyhkäytyy nyt pois, kun te kaksi sanotte, että ei, ne ei ole enää voimassa. Ne ovat osa Suomen Sisun menneisyyttä. Mutta sanoit, että teidän nykyinenkään politiikka rajusti tästä millään tavalla eroa. Tässä tullaan siihen, että mikä on äärioikeistolaisuuden ja kansallismielisyyden määritelmä. Lydeen äsken siteerasi Olli Immosen lausuntoa, ja minun mielestäni siinä puhuttiin erittäin hyvin. Minä olen erittäin huolissani maahanmuutosta. Pidän monikulttuurisuutta Suomessa ja Euroopassa lähinnä kielteisenä ilmiönä, sellaisena kuin sitä nykyään toteutetaan. Jos tämä on äärioikeistoa, niin tunnustaudun kyllä sellaiseksi. Okay. Olet myöskin sanonut, että pelkäät islamia ja muslimeja, koska ovat antaneet aihetta siihen. Kyllä. Eli se menee siihen, että yhtä ihmisryhmää pelätään. Puhutaan pari sanaa teidän jäsenistä, niin kun minua kiinnostaa, kun heitä on 700. Ja nyt vissiin on viime päivinä ollut, ymmärtääkseni, pientä nousua, eikö niin? Kyllä. Niin, millaista porukka on tänä päivänä Suomen Sisun riveistä? Halla-aho sanoi äsken, että alussa oli hyvin kirjavaa porukkaa, aika radikaaliakin, ja sitten jengi on muovautunut siinä ajan saatossa. Niin kuvailepa nyt hieman sitä teidän jäsenistöä. Onko kaikki tämmöisiä sististi pukeutuneita pukuherroja vai mitä? Tietenkään kaikkia Suomen Sisun jäseniä en tunne. Toivottavasti opin tuntemaan mahdollisimman monen jäsenen tässä puheenjohtajakauteni aikana, mutta ne jäsenet, jotka minulle on tullut vastaan, ovat, voidaan sanoa, että enemmän liberaaleja kuin konservatiiveja. Millä tavalla? Eli heillä on vahva halu puolustaa länsimaista yhteiskuntaa, yksilön vapauksia, sananvapautta, demokratiaa, ihmisoikeuksia. Ja se, että Suomen Sisuun hakeutuu paljon tällaista väkeä mukaan, niin kyllä kertoo siitä, että laaja ihmisjoukko kokee sen uhan tulevan jostain. Mutta kun mä en halua mitenkään väittää, että tämä on epäpuhdasta porukkaa, mutta kun teidän yhdistyksenä jäsenluettelokin on salainen, niin minkä ihmeen takia? Sieltä voisi jokainen lukea, että kun sinäkin sanot, että teilläkin on jäseniä kaikista eduskuntapuolueista, paitsi RKP:stä ja oliko se Vasemmistoliitosta. Niin miksi se on salainen se lista? Ei kai millään yhdistyksellä ole julkisia jäsenrekisteriä. Mutta tähän voi sitten nyt julkistaa sen, näyttää hyvää esimerkkiä, niin pulinnat pois. Hassu ajatus, miksi? Suoraan sanottuna. Miksi? Ei. Koska ei mikään yhdistys tee niin. En ymmärrä, miksi se on Suomen Sisun kohdalla jonkinlainen ongelma. Ette ole julkistamassa? Ei. Emme ole. Mahtaisiko olla laillista? Se on vähän ongelmallista, kun te kuitenkin käytätte tätä jäsenistöä tässä julkisessa keskustelussa niin päin, että sinäkin olet sanonut tällä viikolla monta kertaa, että jäseniä piisaa lähes kaikista eduskuntapuolueista ja sillä tavalla haluat näyttää, että ei tämä ole mikään äärioikeistolainen liike, ei tämä ole mikään perussuomalaisten valiokunta. Niin ketä ne nyt on, ne muista puolueista? Kyllä varmasti muissakin järjestöissä puhutaan julkisuudessa omasta jäsenkunnasta. Silti, että lähdetään julkistamaan näitä jäsenrekistereitä. Ne pysyvät salaisina, niin kuin Jussi sanoi, niin leikko laillistakaan, että näitä saa julkistaa. Okei. Sitten Dan ja Marianne. No, tietysti tilastotiedot olisi myös kiinnostavia, että onko näitä yksittäisiä ihmisiä, vaan niin kuin todennäköisesti on, jos on. Mutta se, mitä mä olin varsinaisesti sanomassa, niin on se, että tässä on käsitelty nyt Sisun menneisyyttä, mutta kun se olennainen on se, että oikeastaan teidän ajama politiikkahan on hyvin samanlaista, joskin vähän hienostuneemmilla sanamuodoilla kuin aikaisemmin Suomen Sisun politiikka. Että se ei ole sinänsä muuttunut miksikään. Tämä ihmisoikeuksien puolustaminen, niin se on hyvin valikoidun joukon ihmisoikeuksia, mitä te puolustatte. Eli teidän näkemys rajapolitiikasta esimerkiksi niin kiihdyttäisi sitä kehitystä, joka nyt on, että ihmisiä kuolee Välimerellä ja pyrkiessään Eurooppaan ja muuta. Eli tämän nykyisten epäkohtiin puuttuminen hankaloituu, kun te haluatte entisestään lisätä kontrollia. Mun mielestä oikeus tulla Eurooppaan tai oikeus tulla Suomeen, varsinkaan asumaan täällä asuvien ja työskentelevien ihmisten verorahoilla, ei voi olla ihmisoikeus. Tässä varmaan on se näkemysero.
Nyt mä haluan politiikatoimittajan näkemyksen tähän. Nimittäin kiinnitin huomiota tällä viikolla puheenjohtaja Timo Soinin käytökseen. Hän oli hieman ärtynyt mies. Hän sanoi muun muassa meidän toimittajalle, joka yritti alkuviikosta kysyä kommenttia sinun valintaasi. Se tapahtui sunnuntaina. Niin hän hiiltyi sanoi, että tämä ei kiinnosta ketään paitsi tätä meidän toimittajaa. Niin mistä Marianne Lydén johtuu, että Soini on niin ärtynyt tästä asiasta? Näitä ei saa kysyä sisusta mitään ja hän vertaa sitä maamies- ja metsästysseuraa. No hän on tietysti ärtynyt, koska se, että nyt kansanedustaja johtaa, perussuomalaisten kansanedustaja johtaa Suomen sisua, niin se antaa tälle maahanmuuttovastaiselle porukalle, joka perussuomalaisissa on, enemmän näkyvyyttä ja se ehkä on hänelle kuitenkin vähän kiusallista. Miksi? Eikö hän hyödy äänistä kuitenkin? No sehän on tämä pakkoavioliitto, mikä niinku halla-aholaisilla ja soinilaisilla on, että tarvitsevat toisiaan. Muuten ei olisi nyt eduskunnan kolmanneksi suurin puolue, ellei oltaisi keskenään sitten jotenkin hyvää pataa. Mitä herrat olivat itse mieltä Soinin kommentista tällä viikolla, Halla-aho? Pakkoavioliitto. Näyttää vähän hermoja kiristävä. Minä vähän luulen, että Timo Soini oli ärtynyt siitä syystä, että häntä ärsyttää siitä, että häneltä kysytään asioista, jotka eivät kiinnosta häntä ja josta hän tietää, että ne eivät oikeastaan kuulu hänelle. Eikö häntä pitäisi kiinnostaa, kun oma kansanedustaja on yhdistyksen puheenjohtajana, josta tässä nyt käydään aika vilkaista keskustelua. Eikö se olisi ihan hyvä, että häntä kiinnostaa? Hän varmaankin arvioi Suomen sisua ja Suomen sisuun kuuluvia ihmisiä järjestönä ja ihmisinä, eikä sen perusteella, mitä mediaiden järjestössä tai meistä sanoo. Kyllähän Timo Soinikin sen ymmärtää toki, että mikä on median asenne noin keskimäärin perussuomalaisiin. Ja jos jostain Timo Soinin ilmeestä saadaan väännettyä konflikti perussuomalaisten sisällä, niin sehän tehdään välittömästi. En mä siitä ilmeestä, vaan lähinnä äänestä, kun se vähän värisi jopa ärtymyksestä. Niin. Varmasti värisi ärtymyksestä, uskon sen. Mutta mitä sä oot mieltä siitä, että oma puheenjohtaja sanoo, että ei tämä asia kiinnosta ketään, paitsi yhtä toimittajaa, kuka Suomen sisua puheenjohtaa? Mä vähän kans luulen, että Timo on pikkuhiljaa kyllästynyt kommentoimaan yksittäisten jäsenien tekemisiä täällä julkisuudessa, että miksi Timon ylipäätään pitäisi ottaa kantaa Suomen sisu ry:yn? Heitän näin kaikille. No. Kaikille. Miksi häntä pitäisi ylipäätään kiinnostaa tällainen asia? Tai voisi kyllä itsekin vastata, joo, mutta haukutaan sitten tuo osapuolella. Niin helppo kysymys sinä. Siinä mielessä, että Timo Soini on toistuvasti hokenut, että perussuomalaisissa ei ilmene minkäänlaista rasismia. Ja se on pysynyt tämä linja silloin, kun on kansanedustajia tuomittu kiihotuksesta kansanryhmää vastaan. Se on pysynyt siinä vaiheessa, kun kansanedustajasta tulee Suomen sisun jäsen, joka tässä nähtiin, että on rasistinen järjestö, niin totta kai Timolla alkaa ääni värisemään siinä vaiheessa, mutta Suomessa häntä ei pistetä samalla tavalla koville kuin BBC pisti. Siellä hän oli kusessa, kun tästä puhuttiin. Hei, nyt pitää puolustaa suomalaisia toimittajia. BBC kysyy tasan tarkkaan samoja kysymyksiä, mitä ne kaikki muutkin. Hän vastasi samalla tavalla, mutta hän vankeroi, koska hän puhui englantia. Nyt minä puolustin suomalaisia toimittajia. Hän vastasi, että hän ei voi olla rasisti, koska hän on uskonnollinen ja nyt tuli ilmi, että tässä vastavalitulla paavilla on kytköksiä Argentiinan junttaa ja fasismia. Silloinhan vastasi, että minä kiitän Jumalaa tästä valinnasta. Eli mitä tästäkään voi olla sitä mieltä? Niin, mä kans yritän puolustaa tässä niin kuin suomalaisia toimittajia. Kyllähän me ollaan yritetty kovasti Soinilta kysyä nimenomaan, miten hän aikoo puuttua rasismiin, mikä esiintyy hänen puolueessaan, kun puolueen kansanedustaja on tuomittu viharetoriikasta ja niin edelleen. Ja hänellä on aina nämä samat vastaukset. Ja samat vastaukset oli myöskin tässä BBC:n Hard Talkissa. Hän ei ole rasisti ja se riittää vastauksesta. Ei, anteeksi nyt vaan, mutta edelleen toistan sen, että Suomen sisu ei ole järjestönä rasistinen järjestö. Ja minä henkilökohtaisesti tuomitsen rasismin. En hyväksy mitään syrjintää tai suosintaa esimerkiksi työelämässä etnisin perustein. Sellainen kaikki on tuomittavaa. Tämä on just sitä, että minä en ole rasisti, mutta minä en halua tiettyä ihmisryhmää tänne. Teillä ei ole mitään argumentteja. Haluatko kuulla niitä? Anna palaa. Voit kertoa. Joo, no tämä, millä tavalla sä kirjoitat toistuvasti muslimimaista tulevista ihmisistä ja te molemmat oikeastaan te pyritte luomaan tämmöistä vastakkainasettelua, taisin sanoa toissa päivänä etnistä konfliktia, eli tämmöisillä mielikuvilla pelata siitä,
minkälaisia ihmiset ovat, jos he ovat syntyneet jossain maassa, TMS. Sä oot myös, Olli, käymättä koskaan Itäkeskuksessa siihen aikaan, kun sä siitä kovasti teit yhteiskunta-analyysiä. Se oli Helsingin toimittaja omasta kynästä ja päästä lähtenyt. No siihen mä en osaa ottaa kantaa, mutta anna mä puhun nyt hetken aikaa vielä loppuun. Et saa nyt puhua, mä keskeytän. Kysymys oli, jäi puuttumaan multa tästä vielä. Joo. Eli silloin Olli sanoi, että ulkonäön perusteella jotkut ihmiset näyttää siltä, että he eivät ole sopeutunut suomalaiseen yhteiskuntaan. Hyvä. Mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että kadulla tulee paljon vastaan hunnutettuja naisia, joilla on burka päällä, niqab päällä. Kyllä se viestii ulospäin siitä, että ihminen ei ole integroitunut. Hei, ystävät. Suomalaisen yhteiskunnan. Nyt käydään Itäkeskuksessa. Tämä tuli kuin kertakaikkiaan tilauksesta. Käydään Itäkeskuksessa ja kysytään ihmisillä siellä, mitä mieltä ovat tästä väitteestä. Noni. Muhammed Muhammed ja Ismail Ismail muuttivat lapsina Suomeen pakoon Somalian sisällissotaa. Nyt he asuvat Itä-Helsingissä juuri niillä alueilla, joille Olli Immosen mukaan on muodostumassa gettoja. Mitä getto? Mitä se hän sillä tarkoittaa? Ja tietysti täällä asuu vähän enemmän maahanmuuttajia, mutta tarkoitatko sitä, että se on gettoalue? Muhammedin ja Ismailin mukaan Itä-Helsingissä ei juurikaan ole kulttuurien välisiä konflikteja. Ainahan niitä yksityistapauksia voi olla. Mä en sitä sulje pois, mutta... Mutta suurin piirtein täällä ei mun mielestä ollut minkäännäköistä konfliktia. Itsellä en ollut minkään kenenkään kanssa ongelma, riippumatta mistä päin on eettisesti kotoisin. Moni maahanmuuttajat asuu täällä päin just sen takia, että niillä on varaa asua täällä. Jos mulla olisi varaa asua jossainkin muualla, tai olisi varaa ostaa oma kotitalo, niin kyllä mä sen tekisin. Mutta ei se ole mahdollista. Perusluunarinen, niin mä asun siinä, missä mun on taloudellisesti helppo asua. Gettoutumisväitteitä Immonen perusteli esimerkiksi sillä, että tietyt kansanryhmät haluavat muodostaa omat asuinalueensa. Onko sulle tärkeää sen oman perheen lisäksi, että jotenkin ympäristössä olisi muita somaleja? Ei, se on mulle ihan väkisin tärkeää mulle omalle. Tärkeä oma perhe, että on lähistöllä asuu. Se on kaikista tärkeää. Mun alueella asuu esimerkiksi somaliperheitä. Ja harvoin mä näen heidät. Mä en tunne heidät edes. Kyllä mä tunnistan, että he ovat somalilaisia. Voidaan sanoa moi moi. Mut se on yhtä sama kuin suomalainen perhe, joka on mun naapuri. Moi moi. Se on siinä. Että ei siinä ole mitään tosi tärkeää, että pakko sinne, missä mä asun, asua somalilaisia. Että ei se mene niin. Perussuomalaisten maahanmuuttokommentit ovat saaneet Muhammedin ja Ismailin suhtautumaan puolueeseen kriittisesti. Puolue ei koskaan esittänyt mitään ratkaisuja tähän Suomen yhteiskuntaan tai kehitystä, vaan koko ajan syytellyt monissa asioissa. Kinasteleva lapsi niin sanotusti, joka sanoo ei kaikelle. Mitä mä oon saanut ainakin kuvaan on se, että ne yritävät jotenkin shokkerata, että kun luodaan tämmöistä uhkakuvaa, mitä ei ole olemassa. Okei, saatte heti tuoreeltaan kommentoida. Hän sanoi, että te yritätte nyt luoda sellaista uhkakuvaa, joka ei ole olemassa. Mitä vastaat, Olli? No vastaan tähän, että olen ensinnäkin puhunut julkisuudessa siitä, että Itä-Helsingissä on nähtävillä se kehitys. Ollaan menossa kohti sitä, mitä nyt näemme tänä päivänä esimerkiksi Ruotsin Malmöön lähiöissä. Sä käynyt siellä koskaan? Sinne ei uskalla mennä poliisiviranomaiset, pelastusviranomaiset, koska ihmiset hyökkää heidän kimppuunsa. Poliisiin on jouduttu rekrytoimaan tietyn värisiä ihmisiä töihin, jotka sitten voivat mennä näille alueille, että maahanmuuttajat eivät hyökkää heidän kimppuunsa. Väitätkö että tämä sama kehitys häämöttää Helsingin Itäkeskuksessa? Pidän sitä mahdollisena, että tällä kehitysvauhdilla siihen vielä jossain vaiheessa päädyttää. Valitettavasti. Olet puhunut maahanmuuttokatastrofista ja islamisaatiosta uhkana. Mitä se tarkoittaa tämä islamisaatio? No sekulaarina länsimaalaisena näin, että islamilainen kulttuuri ja länsimainen kulttuuri eivät ole yhteensovitettavissa toistensa kanssa. Miksi? Kulttuurierot ovat liian suuret. Eli ja jos haluat asua täällä, pitää luopua siitä omasta kulttuurista sitten?
pitää sopeutua suomalaiseen yhteiskuntaan, opetella suomen kieli, hyväksyä valtaosa niistä arvoista, sitähän jotka täällä asuvat suomalaiset jakaa, mennä työelämään, se on hyvä keino integroitua, voin päästä kertoa, mukaan yhteiskuntaan. Toinen herroista oli ollut rauhanturvaajana miinalaiva Pohjanmaalla, Somalian rannikolla. Aika hyvin integroitunut. Mutta oliko mitä sanoo no, tässä nyt monta asiaa, mutta yksi on tietysti se, että nämä mitä Olli sanoi tässä, niin perussuomalaisethan yleensä vastustaa sitä kotouttamispalveluiden leikkaaminen usein heidän agendaan, eli tämä kielten opiskelun hankaloittaminen suomeksi sanottuna. Sitten mitä tulee tähän Malmö-juttuun, mikä on tämmöinen toistuva tässä varsin salaliittotyyppisessä ajattelussa, kuten tämä islamisaatioteoria myös, niin se Malmö-hysteria, mikä täällä suomalaisilla maahanmuuttokriitikoilla on lähtenyt, niin se perustuu tämmöisen fundamentalisti-kristityn TV-kanavan ohjelmaan joitakin vuosia sitten, jossa näitä lähti, jonka jälkeen tästä tuli suosittu aihe. Mut, toki siellä on ollut ajoittain isoja levottomuuksia. Mä ajattelin just sanoa, että mä oon katsonut ihan paljonkin Ruotsin TV-kanavia, ja kyllä mä oon havainnut, että siellä on ihan siellä oikeita on ajoittain ongelmia. Ollut levottomuuksia, siellä on varmasti paljon sosiaalisia ongelmia. Ei pidä vähätellä. En mä ole vähätellyt. Mä sanon, että siellä on paljon sosiaalisia ongelmia. Johtuuko se, mistä se johtuu? Heidän uskonnostaan tai kotimaastaan näiden ihmisten, jotka pääosin siellä, tai alkuperäisestä kotimaastaan, niin mä en usko, että se on se syy, vaan mut se on me varmaan ollaan yhtä mieltä syy. Kaikki siitä, että halutaan välttää tämmöinen tilanne täällä Suomessa. Voisin kuvitella, että siitä voidaan lyödä kättä päälle. Asuntopolitiikka on siihen hyvä ja työllisyyspolitiikka on siihen hyvä asia. Jussi Halla-aho, näetkö sinä, että tämmöinen samanlainen Malmö kasvaa tuolla Suomen itäkeskuksessa? Kyllä. Helsinkiläisenä kunnallispoliitikkona olen saanut seurata, että koko sen ajan, kun olen ollut mukana, Helsingin kaupungin johto on pitänyt gettoutumista ja maahanmuuttajaväestön massoittaista syrjäytymistä yhtenä kaikkein keskeisimmistä lähivuosien ja vuosikymmenten ongelmista Helsingissä. Helsingin väestöstä tällä hetkellä 10% on maahanmuuttajia. Tämän osuuden odotetaan kaksinkertaistuvan seuraavan 15 vuoden aikana. Ja gettoutumisen dynamiikkaan ei mene niin, että somalit muuttavat itäkeskuksiin sen takia, että siellä on muita somaleja, vaan sen takia, että kunta joutuu asuttamaan rahattomat maahanmuuttajat sinne, missä kunta omistaa asuntoja. Muuta vaihtoehtoa ei ole. Tämä johtaa siihen, että tietyt väestöryhmät, joiden syrjäytymisennuste on erittäin korkea, kuten somaleilla ja irakilaisilla, kasautuvat ensin samoihin taloihin, sitten samoihin lähiöihin, sitten samoille suuralueille. Ja tämän kääntöpuolena on se, että veroja maksava ja maksukykyinen osa väestöstä, eli lähinnä kantaväestö, mutta myös maksukykyiset maahanmuuttajat muuttavat niistä pois. Ja silloin sinne muodostuu tämmöisiä suljettuja maahanmuuttajaenklaaveja, joiden sisällä elävien ihmisten yhteys ympäröivään yhteiskuntaan katkeaa. Ja silloin me ollaan ongelmissa. Silloin siellä alkaa levitä islamin äärimmäiset muodot, kuten vaikkapa Ranskan ja Ruotsin suurkaupunkien lähiöissä. Mutta miten tämä estetään, Jussi Halla-aho? Perusongelma on se, että meille tulee liikaa kotoutusta vaativia maahanmuuttajia. Meillä pitäisi olla tiukempi politiikka nimenomaan kouluttamattoman väestön maahanmuutossa, koska meillä ei ole resursseja eikä osaamista integroida edes tässä määrin ihmisiä, joilla ei ole sellaisia ominaisuuksia, joita suomalaiset työmarkkinat edellyttävät, kuten koulutusta, kuten kielitaitoa ja näin edelleen. Tämä on mahdoton yhtälö. No, tässä tulee taas tämmöinen esimerkki siitä, millä tavalla perussuomalaiset tässä Suomen sisulaiset haluaa lietsoa tämmöistä etnistä konfliktia. Kuten Halla-aho helsinkiläisenä kuntapolitiikkona tietää, hän tietää, että perussuomalaiset vastustaa lähiöiden lisärahoitusta, jolla pyritään purkamaan näitä sosiaalisia ongelmia, mistä te elätte. Ja samaan aikaan niin tämä asuntopolitiikka, mitä sä kuvasit, niin sehän vältetään parhaiten sillä, että kaavoitetaan kaikenlaista asuntotuotantoa ja rakennetaan sitä, ja kaupunki on tietenkin avainasemassa tässä kaikille alueille. Joo. Ja myös se, että ihmisille annetaan mahdollisuus kielikouluttautua. Sitten mitä tulee tähän koulutusasteeseen, niin maahanmuuttajat, myös pakolaisina tai turvapaikanhakijana tulleet, niin hirveän suuri osa heistä, hän on hyvin koulutettuja, ei kaikki ole kouluttamattomia. Ja osalla vaan se heidän oman koulutuksensa tunnustaminen on Suomessa aika vaikeaa. Sitten mitä tulee tähän kotipaikan rekisteröimiseen, niin Helsinkihän noudattaa äärimmäisen tiukkaa käytäntöä, ja monet nimenomaan semmoiset turvapaikanhakijat, jotka on tullut puutteellisella matkustusasiakirjalla, niin he eivät myöhemmin saa kotipaikkaa Helsingistä, Helsingin maistraatin muita kuntia tiukempien käytäntöjen takia. Vantaalla on hyvin paljon löysemmät käytännöt, eli nämä sun jutut ei oikeastaan pidä tässä hommassa. Itse asiassa Vantaalle muuttaa ennen kaikkea venäläisiä, virolaisia, Espooseen muuttaa aasialaisia, eli yleisesti ottaen erittäin hyvin integroituvia ja työllistyviä ihmisiä.
kun taas Lähi-idästä ja Afrikasta tulleet ja työllistymisen kannalta ja integraation kannalta ongelmallisimmat ryhmät keskittyvät Helsinkiin. Kiistätkö, että Helsingillä on tiukemmat maistraatilla käytännöt kuin Vantaalla? Ei se käytännössä ole noin. Meillä Helsinkiin ei muuta ihmisiä ainoastaan suoraan ulkomailta, vaan myös muualta Suomesta. Mm-hmm. Tänne asetutaan kirjoille jonkun täällä asuvan sukulaisen nurkkiin, päästään helsinkiläiseksi, päästään asuntojonoon. Jos päästään. Mennään ohituskaistaa pitkin, asutetaan kiireellisenä tapauksena. Mihin tämä ohituskaista perustuu? Ihmisten kokemuksiin. Siihen, että, vai ennakkoluuloihin? Onko sulla dokumentoituna näitä asioita vai tuleeko nämä sun mielikuvista? Se on hassua, että sinun kun maahanmuuttaja puhuu rasismista ja kokemistaan ikävistä kokemuksista, niin sinun kantasi ja sinun laillasi ajattelevien ihmisten kanta on se, että ihmisten kokemuksiin pitää uskoa. Ihmiset ovat vihaisia siitä palautteesta, mitä he saavat hakiessaan esimerkiksi tuettua asuntoa Helsingistä. Heille kerrotaan suoraan se, että ne menevät maahanmuuttajille, koska maahanmuuttajilla on monilapsisia perheitä. He tarvitsevat kipeästi näitä asuntoja. Jotkut kertoo näin ja sitten myös yhtä monet kertoo, että nämä on täysin myyttejä. Että mä niin, en tiedä, kuinka usein sä puhut näiden asuntotoimiston ihmisten kanssa tai sosiaalityöntekijöiden kanssa. No itse asiassa Helsingin kaupungin asuntotoimista kerrottiin Helsingin Sanomissa juuri muutama viikko sitten, että pula kunnallisista perheasunnoista johtuu nimenomaan maahanmuuttajien monilapsisista perheistä. Okei. Monilapsiset perheet oli siis tässä se asia, eikä maahanmuuttajat sinänsä. Kiitos. Mitä tällä viikolla sinä sanoit, kun tässä keskusteltiin uudesta Suomen sisusta, niin sä haluat ottaa yhdessä päätavoitteeksi monikulttuurisuuden rajoittamisen. Niin kuin tässä nyt puhuttiin, tässä maalattiin uhkakuvia, keskusteltiin keinoistakin, mutta millä menetelmin sinä nyt puheenjohtajana linjaat, että Suomen sisu aikoo rajata monikulttuurisuutta Suomessa? No en ehkä ihan näillä sanoilla puhuisi. Vaan millä? Voisin sanoa, että Suomen sisu haluaa, että Suomeen tulevat maahanmuuttajat integroituvat ja sopeutuvat suomalaiseen yhteiskuntaan. Miten te voitte yhdistyksenä auttaa tässä asiassa? Ottamalla kantaa asioihin herättämällä yhteiskunnallista keskustelua, puhua sen puolesta, että minkälaista maahanmuuttoa Suomeen kannattaa suunnata ja minkälaista maahanmuuttoa tulisi välttää. Maria, miltä kuulostaa? Niin, se kuulostaa ihan siltä, että halutaan, että eri ihmiset on niin kuin erilaatuisia, eli kuten olet sanonut, että pitäisi niin kuin saada parempaa laatua tähän, että ketkä tänne saa tulla. Se on musta vähän huolestuttavaa. Olen tarkoittanut laadulla nimenomaan sitä, että Suomen tulisi ottaa vastaan sellaisia maahanmuuttajia, jotka hyödyttävät Suomen valtion taloutta. Ei sellaisia maahanmuuttajia, jotka rasittavat Suomen valtion taloutta. Ja ketkä ne sellaiset ovat? No, humanitaarinen maahanmuutto valitettavasti rasittaa sekä valtion että kuntien taloutta. Työperäisessä maahanmuutossa siihen nähden ei ole mitään vikaa, tosin tässä taloudellisessa tilanteessa. Ja kun meillä on työttömiä 300 000 omasta takaa, niin sitäkään ei hieman tarvita. No, millä tavalla sä rajaat sitä humanitaarista maahanmuuttoa on tietysti yksi kysymys. Ja toinen on se, että ihmiset, jotka tulee eri tavoilla Suomeen, niin hyvin suuri osa heistä jollain tavalla työllistyy tietysti. Joidenkin ihmisten kohdalla siinä menee pidempään kuin toisten kohdalla. Tässä on palvelurakenne yksi keskeinen ongelma, mutta että tämä kokonaisuudessahan tämä perustuu kuitenkin tämä niin sanottu monikulttuurisuus, mitä te vastutatte, niin aika tämmöiseen olkinukkeen siitä, että on olemassa yksi tapa olla suomalainen, mikä on mun mielestä aika erikoista ajattelua. Ja se et sano niin kuin tärkeän asian. Mä haluankin kuulla teiltä nyt sen, kun tätä monikulttuurisuuden vastustamista, sitä esiintyy aika monessa hahmossa tässäkin maassa, että meillä on tämä mantra Suomi suomalaisille, meillä on Suomalaisuuden liitto, sitten on Suomen sisu, meillä on Suomen vastarintaliike, joka on aika radikaali, monet puhuvat ihan natseista. Hei, niin, sekin puhuvat. Kyllä joo, niin ketkä teille kelpaavat? Näistä kyseisistä järjestöistä. Ei vaan niistä ihmisistä, jotka tänne tulevat tai täällä ovat. Sopeutumishaluiset ja sopeutumiskykyiset ihmiset kelpaavat. Allaho, ketkä kelpaavat? Niin, eihän maahanmuuttoa pidä tietenkään rajoittaa ihmisen ihonvärin tai ulkonäön tai lähtömaan perusteella, vaan maahantulon ehtojen pitää olla kyllin tiukat, jotta se karsii pois sellaista
no sanotaan nyt rumasti elintasopakolaisuutta, jota suuri osa niin sanotusta humanitaarisesta siirtolaisuudesta tänä päivänä on. Mutta jos puhutaan ihmisistä, jotka ovat täällä jo, keskitytään nyt siihen, että meillä on täällä jo paljon islamin taustaisia, meillä on täällä italialaisia, venäläisiä, suomenruotsalaisia, monia muita, ei niin sitä perussuomalaista porukkaa, niin miten heihin pitää suhtautua? Kelpaavatko he heille? Meillähän on maailmassa runsaasti niin sanottuja onnistuneita tai sanotaan monikulttuurisia menestystarinoita tai maahanmuuttoon perustuvia menestystarinoita, kuten Yhdysvallat, mutta se oleellinen asia onkin se vastaanottotapa ja se, mitä vastaanottajamaa tarjoaa tulijoilleen. Tarjoaako se heille mahdollisuuden hyödyntää omaa potentiaalia, rakentaa omaa elämäänsä, vai tarjoaako se, kuten pohjoismainen hyvinvointivaltio, mahdollisuuden vastikkeettomaan ylläpitoon koko loppuelämän ajan? Ei tällainen ole kovin rohkaisevaa vastaanottopolitiikkaa. Se ruokkii passiivisuutta. No, me tiedetään, että tämä vastikkeet on ylläpito loppuelämän ajan, niin se on huomattavasti vähälukuisempaa kuin sosiaalitukien nostaminen, mihin ihmiset olisi oikeutettu. Eli ihmiset ylipäätänsä, ja tämä koskee kaikkia Suomessa sosiaaliturvan piirissä olevia ihmisiä. Mutta kun te kaksi vastustatte tällä tavalla tätä maahanmuuttoa ja monikulttuurisuutta, niin nyt on mun mielestä tässä yhteydessä tarpeen käyttää sitä sanaa demonisointi, mitä Olli on tässä monta kertaa käyttänyt. Te teette sitä siirtolaisille, jotka tulee Suomeen, ja se on sitä etnisen konfliktin lietsomista, joka haittaa myös Suomessa olevia siirtolaistaustaisia ihmisiä. Ja tähän jatkoksi mä haluaisin tietää sen, kun nyt kerrankin pääsee livenä kysymään, että kuinka keskeinen ongelma kaikista asioista politiikassa, niin tämä maahanmuutto teidän mielestä on, koska hirveän harvoin te puhutte mistään muusta kuin siitä, jos ette sitten puhu lakko-oikeuden kaventamisesta tai palveluiden yksityistämisestä. Kannattaa muistaa se, että minua on äänestänyt eduskuntaan 16 000 helsinkiläistä, vaikka minulla oli yksi agenda vaaleissa. Aika moni ihminen pitää sitä erittäin tärkeänä agendana, ja juuri ne ihmiset, jotka asuvat niillä alueilla, joissa maahanmuutto on jo tällä hetkellä relevantti kysymys. Olli. Maahanmuutto. Se on yksi teema muiden joukossa, mutta todella, totta kai se sijoittuu sinne kärkipäähän meidän teemoni joukossa. Miltä nyt kuulostaa, Marian, onko Suomen sisu uudistumassa? No toivottavasti, mutta en ole ihan varma siitä, koska vähän eri sanoilla niin kuin toistetaan näitä vanhoja teemoja kuitenkin. Se, mikä minun huolestuttaa, että kun ajetaan niin voimakkaasti, että ei haluta monikulttuurista yhteiskuntaa, että meillä ei ole toisista, siis suurista puolueista, muista suurista puolueista ketään, joka haluaisi käydä tätä keskustelua, koska kaikki muut puolueet, mun käsittääkseni, ne haluavat monikulttuurista yhteiskuntaa. Nyt tämä aika loppuu, keskustelu päättyy. Kun menet sinne eduskuntaan taas töihin, Marianne, niin voit viedä tämän viestin perille heille. Kyllä. Ja kiitän teitä. Kiitos. Pressiklubi jatkaa huomenna tästä samasta teemasta. Rubenin vieraana perussuomalaisten Jussi Niinistö, vihreiden Pekka Haavisto sekä toimittajakonkari Saska Saarikoski, TV2 kello 20. Eipä hei. Ykkösen iltaa jatkaa nyt ulkolinjan dokumentti Irakin pyövelit. Tämä tuore BBC:n dokumentti esittää, että Yhdysvalloilla oli keskeinen rooli Irakin kidutuskeskusten perustamisessa. Avainasemassa olivat entinen eversti James Steele ja kenraali James Kofman. Juuri he kouluttivat Yhdysvaltojen rahoittamia erikoisjoukkoja, jotka johtivat kidutuskeskuksia Irakissa. Irakilaisten ja yhdysvaltalaisten silminnäkijälausuntoihin ja WikiLeaksin kautta paljastuneisiin tiedostoihin nojaava dokumentti esitettiin tuoreeltaan Iso-Britanniassa viime viikolla, jolloin siitä uutisoitiin laajasti ympäri maailmaa. Kello 22.55 vuorossa ovat illan myöhäisuutiset ja niiden jälkeen ykkösen ilta päätetään amerikkalaissarjalla Monk. Minä toivotan jo nyt mielenkiintoista loppuiltaa.